No joo, Jumalan rauha meille kaikille. On ihana tosiaan tänä päivänä kokoontua jälleen yhdessä ylistämään ja kiittämään Herraa. Aamen. Ja tuossa mielessäni tuli Herran sana, Jeesuksen sana, kun hän sanoi näin, että tulta minä olen tullut heittämään maan päälle. Joo. Ja oi, kuinka minä toivoisin, että se jo palaisi. Amen. Ja me olemme nyt sen todistajia, jokainen meistä varmaan, olemme henkilökohtaisesti saaneet kokea sen, että se tuli, jonka Jeesus aikoinaan tuli heittämään. Hän heitti sen opetuslastensa päälle silloin helluntaipäivänä. Hän antoi sen tulen. Se oli hänen suunnitelmassaan. Ja on mahtava nähdä, kuinka se valtakunta, johon Jumala on meidät kutsunut, niin se ei ole mikään eilisen tiedon poika, vaan se on iankaikkinen elämä, jonka Jumala on suuressa, valtavassa huolenpidossaan ja rakkaudessaan osoittanut omassa sanassaan ja näyttänyt sen toteen läpi kaikkien aikakausien. Joo. Nyt tänään me elämme sellaista aikaa, varmaan monet teistä olette huomanneet, että sielun vihollisella on äärettömän suuri hätä nyt saada jollain tavalla niin kuin murehdittua Jumalan kansaa. Ja painaa mielen alas. Joo. Tavalla tai toisella se yrittää kaikin tavoin. Ja Jeesus sanoi siellä aikoinaan, että varas ei ole tullut mitään muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Mutta minä olen tullut. Joo. Eli Jeesus. Hän on tullut. Ja sitä ei mikään pimeyden voima eikä valta voi tyhjäksi tehdä. Se pysyy voimassa. Aamen. Halleluja. Aamen. Ja se pysyy ihan yhtä varmasti voimassa kuin pelastus, jonka hän on meille ennen maailman perustamista jo suunnitellut. Joo. Amen. Aamen. Ja ilmestyskirjassa meidän sanotaan, että siellä kun kirjat avataan, niin ne, jotka oli suunniteltu Jumalan kautta pelastukseen, heidän nimensä on jo kirjoitettu sinne kirjaan, ennen kuin maailma edes oli perustettu. Joo, amen. Amen. Ennen kuin Aadam herätettiin unesta, kun hän oli siellä savimörkkynä Jumalan edessä. Ja Jumala kummallisi hänen puolensa ja puhalsi hänen elämän hengen. Halleluja. Ja se oli valtava. Silloin alkoi kaikki. Kaikki toimimaan. Amen. Halleluja. Ja näinhän sun vielä tänä päivänä, että mekin saamme kokea, että kun on sairautta, on vaikeutta, on ahdistusta, niin pieni henkäys vaan Jumalan puolelta ja kaikki järjestyy. Ja. Kaikki järjestyy. Halleluja. Ja se, että on ylös ja alas mäkeä, niin sen sai ennen kaikkea meidän rakas veljemme Job kokea omassa elämässään. Hän joutuu niin tiukalle, että hänen omaisensa, hänen vaimonsakin jo, niin oli niin epätoivoinen, että kuule, kyllä minä kirroaisin tollaisen Jumalan, kun se tollaisen tilan sinut on jättänyt. Mutta hänkään ei nähnyt, kuka oli aiheuttanut tämän. Niinpä. Niin, Raamattu sanoi, että Jumala oli siunannut Jobia niin valtavasti. Joo. Ja joka puolelta, siinä oli talous, siinä oli perhe, siinä oli, kaikki oli siunattu hänen elämässään. Joo. Ja siellä on vihollinkin joutu tunnustamaan sanomaan, että kuule kyllä, ei se ole ihme, että toi mies palvelee sinua, kun sä olet niin siunannut joka puolelta. Joo. Niin, johan se olisi hyvä, jos se tajuaisi ymmärtää palvella sinua, kun sä olet siunannut häntä joka puolelta. Mutta otapas pois. Niin. Ja hän sai mahdollisuuden siihen. Joo. Se oli ainoastaan Jumala, joka antoi hänelle sen mahdollisuuden. Hänellä ei ollut itsellään sitä mahdollisuutta. Ja Raamattuhan kertoo sitten meille, kuinka alas kaikki meni. Mm. Mutta sitten se kertoo myöskin siitä, että Jumalan siunaus, se palautui. Joo, aamen. Se palautui. Ja tuplana. Se palautui tuplana. Amen. Kaikki, mikä oli hävitetty, kaikki, mikä oli mennyt, kaikki palautui tuplana. Joo. Halleluja. Ja kiitos Jumalalle siitä, että mekin saamme tuplataan nyt tämän
parkkipaikan tässä tämän rukoushuoneen ympärillä. Ja minä uskon, että tänäkin päivänä löytyy niitä ihmisiä ja ystäviä, jotka näkevät, on tärkeää saada viedä evankeliumin sanaa ihmisille, ettei se jää mihinkään, niin kuin Timo Veli täällä sanoi, jää mihinkään lätäkköön, vilumaan. Niin. Koska Jeesus sanoi, että tulta, minä olen tullut heittämään. Amen. Amen. Ja siinä on elämä, tulessa on aina, siinä on todella valtava, valtava, valtava elämä. Itse saisin kokea aikanaan 16-vuotiaana, sain armun vastata myönteisesti mestarin kutsulle. Amen. Tulla hänen tykönsä. Amen. Samana kesänä sain täällä Sipoon saarissa tuossa kokea. Meillä oli nuorisoviikko siellä. Ja sillä nuorisoviikon aikana Jumala täytti pyhällä hengellä ja tulella. Ja se oli niin valtava, niin kertakaikkinen kokemus. Ja muistan, kuinka siellä sen kokemuksen jälkeen laulettiin ja ylistettiin Herra aivan, että ääni jo meni kokonaan. Ja kun tuli kotiin sieltä matkalta sitten, niin ei ollut ääntä enää. Ja murhe oli sydämessä, kun en mä enää pysty laulamaan, kun ääni oli mennyt. Mutta sitten hoksasin yhden asian. Minä pystyn viheltämään. Haluan viheltämään näitä. Siunattu varmuus, Jeesus on mun. Oi, mikä riemu on pelastetun. Halleluja. Ja se tuli, Jumalalle kiitos. Se on saanut myöskin jatkoa omassa elämässä. Ja opetuslasten kohdalla se tuli, oli käsky heidän elämänsä, että kun te saatte tämän tulen, kun te tulette tämän tulen alle ja koette tämän tulen, niin se tulee tekemään jotain teistä sellaista, mitä te ette ennen olleet. Se tulee tekemään teistä todistajia minulle kaikkeen maailmaan. Amen. Ja eilen illalla tässä pikkasen palasin erästä pientä matkaa, lähetysmatkaa, johon Jumala oli kutsunut meidät tuonne Afrikkaan. Ja ennen sitä matkaa meillä oli viimeinen kokous, oli siellä Valderin salilla Helsingissä. Mulla oli rakas veli Amerikassa, joka oli ollut yhteydessä tuollaisen helluntaiherätyksen lähetykseen, jolla oli lähetyssaarnaaja siellä Nairobissa, Keniassa, mutta hän oli sillä aikaa, hän oli lomalla. Ja nyt oli järjestänyt sillä tavalla, että me saimme sitten tilaisuuden asua heidän kodissaan. Ja heidän kotinsa perukoilla oli toinen pieni talo, jossa oli sitten palvelushenkilökunta. Ja ne hoiti niin tätä taloutta, ne oli talomiehinä ja järjesti kaikki juoksevat menot siinä. Niin tämä pariskunta, ne piti meistä huolta, me oltiin kuin piispa pappilassa. Kaikki ne piti huolta. Ja sitten myöskin tällä lähetysannalla ne oli järjestänyt auton, oikein kunnon pirssin. Se oli neliveto vehe. Range Roveri, jossa on V8 kone, se liikkuu hyvin. Niin se oli meidän käytössä koko sen ajan, kun me liikumme siellä. Me aloitimme koko sarjan. Ensimmäisenä Nairobin slummi alueella. Mä en tiedä, monesta teistä on käynyt Afrikassa, mutta kun se on niin köyhä maa, että minne ikinä sinä katsot, mihin ilman suuntaan tahansa sinä katsot, niin sä näet vaan tarpeita, vaan tarpeita. Ja slummikortteri on ne köyhimmissä köyhimmät ihmiset asuu siellä. Mutta Raamattu sanoo näin, että evankeliumi piti myöskin julistaa köyhille. Joo. Amen. Evankeliumi pitää myöskin julistaa köyhille. Tässä me ollaan. Ja kun Jumalan tuli palaaminen sydämessä, niin hänen tulensa on väkevä ja voimallinen. Amen. Niin se vie meidät sellaisille alueille, missä me saamme viedä Jumalan sanan niin kuin se on kirjoitettu. Halleluja. Amen. Ja siinä me saimme pitää ensimmäisen kokoussarjan. Siellä oli tuhansia ihmisiä. Meillä oli aina puolen päivän paikkeilla alkuun ne tilaisuudet. Ja siinä on se erikoisuus, mitä ei ole meillä. Nimittäin aurinko posottaa ihan suoraan pään päälle. Kun kävelet
päivällä, niin varjoa ei tule. Ei, koska se pusottaa aivan suoraan päälle. Toi päivän tasa ja menee Kenian läpitte. Ja siinä kun sitä pidettiin näitä kokouksia ja oli mennyt pari-kolme tuntia ja rukoiltiin sitten ihmisten puolesta, niin heidän takkinsa, ihme kyllä, siellä tämä Nairobi on noin 1700 metriä merenpinnan yläpuolella, että yöt siellä on aika koleet. Joo. Ja minä ihmettin ensin, kun mä katsoin, että näillä on mustat takit päällä, paksut takit, että mitä ihmettä nämä ihmiset oikein ajattelee, niin. Kun tässä näissä olosuhteissa pitää takki. Niin. Mutta se selvisikin sitten, että se oli yötä varten, joo, ne joutui pitämään niitä. Ja ne oli silloin, ne tuli esille, ja kun ne tuli esille, niin ne oli niin kuumana, oli tämä aurinko polttanut heidän takkinsa, että ihan kädet melkein palo siinä, kun laskettiin käsiä heidän päällänsä. Mutta heillä oli väkevänä läsnä siellä satoja ihmisiä antoi elämänsä Herralle. Seuraava etappi meillä oli sitten 500 kilometrin päässä, joka on Mombasassa. Siellä meillä oli Mombasan kaupungissa, jo Mombasan kaupungin ulkopuolella. Ja sieltä palattiin sitten sen koko sarjan jälkeen takaisin Nairobiin ja jatkettiin matkaa sitten Victoriajärven rannalle, Kisumun. Ja sieltä kahteen eri paikkakuntaan. Ne oli kyläkuntia, Maragoli ja Kakamega. Siellä oli koko sarja viikon ajan ja samanaikaisesti, kun siellä oli noin 50 kilometrin välimatka, niin joo, samana päivänä oli sitten kaksi tilaisuutta. Joo. Toinen Maragolissa, toinen siellä Kakamegassa. Ja siellä me saimme kokea ja nähdä niin valtavan, minä koen elämäni kaikkein väkevimmän, suurimman ihmeen tapahtuvan silmien edessä, kun Jumalan henki vapautti erään naisen, joka oli, sinne tuotiin. Kaksi naista piteli häntä, hän ei pystynyt kävelemään, hän oli kuurumyrkkä. Ja kun me oltiin rukoilemassa hänen puolestaan, niin Jumalan henki sanoi, että ei ole sairaus. Ei ole sairaus, vaan riivaaja henki, riivaaja henki. Ja kun tämä selvisi meidän, että se on riivaaja hengissä tämä nainen, niin me Jeesuksen nimessä käskimme nämä riivaajat lähtemään hänestä. Ja mitä Raamattu sanoo? Raamattu sanoo, että hän antaa näitä pakojen henkinkin väistyä. Joo. Amen. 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 Ja siinä, kun laskimme kätämiä Jeesuksen nimessä käskimme nämä riivaajahenkin ulos, niin minä henkilökohtaisesti elämäni aikana en ole ikinä kuullut ennen, enkä sen jälkeen, niin hirvittävää huutoa kenenkään suusta, kun lähti tämän naisen suusta. Ja samalla kun alkoi huutamaan, niin samalla tuli sellaista vihreitä mönyjää, tuli kurkusta ylös. Mutta hän vapautui silmän räpäyksessä. Hän heitti kädet ylös laivasta kohti ja alkoi ylistämään Herraa ja samalla lähti juoksemaan sen torin laidasta toiseen edestakaisin. Nainen, joka ei ollut pystynyt kävelemään, hänet raahattiin siihen ensimmäisenä siihen rukousjonon eteen. Ja jälkikäteen on ajatellut, että ei ne ollut tyhmiä nämä afrikkalaiset, kun me oltiin outoja ihmisiä tultu heidän luoksensa. Ja paljon suunsoittajia, jos sanotaan näin, on liikkeellä maailmassa myöskin tällä evankeliumin saralla. Mutta ne halusi kokeilla, että onko näissä sitten Jumalan voima. Niin, niin. Kokeillapa se, pistetään tämän nainen, kaikki tunsi, hän tiesi tämän naisen ja toi sen ensimmäisenä siihen rukousjonoon. Ja kun Jumalan henki paljasti hänen tilansa ja vapautti hänet, niin seuraavina päivinä, mä en tiedä, mistä ne ihmiset oli lähtenyt liikkeelle. Niin. Mutta se oli niin äärettömän tupaten täynnä se koko, se torialue. Amen. Se vain, että ne sai nähdä Jumalan toimivan. Amen. Jumalan ilmestyvän. Ja, amen. Ja se oli tätä samaa polta, josta Jeesus sanoi. Halleluja. Amen. Ja sitten mun elämässäni on myöskin ollut, haluan laulaa vielä tässä yhden pienen laulun, rakkaan veljeni. Olen Samuelsen laulu. Jumala on aina aika ajoin, hän on täyttänyt siskoja ja veljiä tuolla hengen tulella. Ja se on aikaan saanut sitten heissä sellaista tuulta. Ne on lähtenyt levittämään niin valtavaa, väkevää tuulta, että se on saanut monen sydämen palaamaan siitä tulesta. Ja minä sain henkilökohtaisesti
tutustua siihen tuleen, mitä Norjassa Maranatha-herätyksen kautta tuli aikoinaan 60-luvulla. Olen saanut olla mukana siellä perustajaveljen kanssa samoissa tilaisuuksissa Oslossa. Ruotsissa sanoin olla monessa paikkaa. Ja sitten siellä Afrikassa myöskin saimme kiertää alueita, missä heillä on lähetystyötä. Että se tuli niin rakkaaksi meikäläiselle tämä tuli, joka silloin heitettiin meidän Pohjoismaiden ylle. Tuli siitä, että Jeesus saapuu pian. Alleluja. Maranatha. Jeesus saapuu. Tule, Herra Jeesus. Tule, Herra Jeesus. Ja kun tämä tuli, saa polttaa ihmisen sydäntä, niin sinä ymmärrät, sillä on määrätty vaikutus hänen toimintaansa, hänen elämänsä suuntaukseen. On monet asiat tässä ajassa, ne menettää niin kuin merkityksensä. Amen. Ja tulee niin tärkeäksi se, että olen valmis, kun hän tulee. Amen. Mutta ei vaan se, vaan niin kuin Raamattu sanoi siellä, että me, jotka odotamme ja joudutamme hänen tulossa. Amen. Amen. Halleluja. Niin se aikaan saa sen sinun ja minun sydämessä, että me ei ainoastaan odoteta Herraa tulevaksi, vaan me tiedämme, meidän täytyy myöskin toimia, että me saisimme nähdä hänet pian meidän keskellämme. Ja tässä on eräs laulu, jonka tämä rakas veli on aikana saanut. Yritänpä sen laulaa tässä. Siinä on ihanat sanat. Rakas Jeesus, mun pelastajani, sinä Jumalan karitsa, sua yksin mä kaipaan ja ootan, sillä sieluni rauhaansa toit. Sinä yksin oot sieluni Herra, sinä Herra henkesi minulle toit. Ja toinen säkeys kuuluu, salli pyhän tulesi palaa. Mun sielussain iloksesi, ylösnousemus voimasi anna, mun tielleni taivaaseesi. Ylösnousemus voimasi anna, valoks kaidalle polulleni. Ja viimeinen säilystä kuuluu, kohta taivaassa seison sun eessä, ja saan nähdä sut kuninkaani. Amen. Kädestäs saamme armosta kruunun, kunpa loistaisi tähtiä siinä. Kädestäs saamme armosta kruunun, kunpa loistaisi tähtiä siinä. Amen. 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 Niin, vielä eilen mainitsin siitä, että siinä viimeisessä tilaisuudessa ja kokouksessa, mikä meillä oli, niin Jumalan henki ilmestyi siinä 1-2 aivan yllättäen. Ja ilmoitti, että tässä tilaisuudessa on niitä ystäviä, joille Jumalan henki on puhunut, että he voivat olla ja haluavat olla mukana tässä evankeliumin työssä. Ja se tuli niin selvänä, että jopa se summa tuli, mitä Jumala oli puhunut meidän sydämiinsä. Ja se muistaakseni se oli mummomarkka aikaan, niin se oli 500 markkaa. Se oli siihen aikaan aika iso raha. Mm. Ja samanaikaisesti siellä oli Iltalehden toimittaja ja kameran kanssa. Niin sehän otti tulta silloin. Nyt puhutaan rahasta. Ja tällaisesta summasta vielä. Ja hän otti siitä, nappasi kuvan seuraavana päivänä, niin kissan korkku sillä kirjaimilla oli lööpeissä, oli kirjaimella, että halleluja, rahat pois. Ja siinä oli sitten kuva myöskin meikäläisestä Annunen kanssa. Mutta hänhän ei tiennyt silloin. Mutta sitä se ihmetteli, tämä toimittajakin, että ihme kyllä, siellä oli näitä ihmisiä, käsiä nousi.
Mihinkä siellä on? Niitä muutamia nousi siellä. Hän ihmetteli itsekin, että kuinka se voi olla mahdollista. Mutta se on mahdollista silloin, kun Jumalan henki toimii. Ja Jumalan henki kehottaa. Ja siksi tänäkin päivänä, jos Jumalan henki sinua alkaa suuria, niin kehottaa tekemään jotain evankeliumin eteen, niin ole rohkea ja toimi. Amen. Ylös nousemus voimaa.